Juu, moikka. Täällä on Saska tositarinasta. Niin mä haluaisin näyttää teille yhden jutun tästä meidän tositarinan kauneudesta. Mikä mä tänään katsoin tuossa 10 minuutin sitten, katsoin, että what the fuck. Että mitä vittua menee. Tää on pikkusen hidas. Miksi vitussa mä valitsin Explorer, kun tuo Chrome. Explorer 5 miljoonaa kertaa. Hidompi. Oho. Mitäs mä oon kakkoskanavalle kirjoittanut? Mennäänpäs tänne näin. Joo, älkää ihmetellä, jos siinä on seppo.lammia, eli se ei oo meidän. Siis tänä aamuna kun mä katoin, niin meillä oli 4200 jotain näyttökertaa. Ja siis miten vitussa meillä on nyt näin paljon näyttökertaa? Miten vitussa me ollaan saatu 2 päivässä 359 näyttökertaa? Miten vitussa? Se oikeesti 2 päivää sitten meillä oli 4000 vaan. Mitä vittua? Tai ehkä jotain 4000. Jotain tämmöistä. Mut kumminkin niinku suunnilleen 4000. Ei se kyllä kovin paljon ole enemmän ollut. Ehkä jotain 4050. Siis miten vitussa? Ja sit mä haluaisin kans vähän tätä meidän traileria, tätä Summermovie 1. Haluan vähän selventää tätä, että minkä takia me tämmönen tehdään ja miten niin me ollaan aloitettu videoiden tekeminen 17.8.2011. No jos menee tänne meidän kanavalle, niin liittymispäivämäärä on 31.12.2012. Turpa kiissa! Niin, 30. Niin, uutena vuotena 2011 siis. Ja jos te ihmettelette, että miten niin nyt tulee 1 vuosi täyteen. No kun minä ja Juunas aloitettiin tekemään näitä videoita suunnilleen tasan vuosi sitten. Suunnilleen tasan. Kyllä. Meidän puhelimilla. Juunas oli just sanonut tämmösen uuden kosketusnäyttökännykän, jos oli ihan ok kamera. Niin niin sit me aloitettiin tekemään yhtä videota sillä, sit siitä loppui se akku, kun me tehtiin sitä. Sitten me otettiin mun tää paska näppäinkännykkä ja tehtiin sillä se loppu, niin meillä oli niinku 2 kännykällä se. Me ajateltiin pistää ne YouTubeen saman tein, mutta sitten me ajateltiin, no joo, otetaanpa siihen asti, että saadaan kamera. No sitten me saatiin kamera ja tehtiin tehtiin näitä jotain videoita. Jotkut kerennyt ehkä näkemään semmoset kuin Läskiallu esimerkiksi. Nörtille ei vittuilla. Vuorikiipeilykurssi, ne on niitä meidän vanhimpia videoita. Sitten tietenkin toi näyttelijä, mikä tuolla on vielä. Sitten pari viikkoa myöhemmin, kun me ruvettiin Joonaksen kanssa näitä tekemään. Sitten tuli tää Nosse mukaan. No voi perkele, tätä mä tarkoitan, että ihan paska tämä Exploreri. Ottakaapa. Ainoa video, missä tää Nosse ilmestyy täällä YouTubessa, se on tää Scary Movie Not 2. Meillä on kyllä miljoonia videoita meidän kännyköissä, missä niinku on. Siinähän on. Ja siis tää elokuva, mistä mun piti puhua alun perin, niin
Nyt me tehdään 2 kertaa vuodessa jotain tehdä semmonen aina Tositarina syntymäpäivänä ja uutena vuotena. Koska syntymäpäivä on tällä kesällä. Uutena vuotena me pistettiin eka video YouTubeen. Että sen takia. Ja niin se leffa lyhyt elokuva 8 minuuttia, 8 minuuttinen on jo valmis. Se on jo tehty. Ja me joko ladataan se sellaisenaan YouTubeen, tai sitten jos jonakin päivänä Nosse pääsisi mukaan, niin sitten me tehtäisiin siitä ehkä vähän pitempi. Et joo. Siihen ei paljon muuta. Tietenkin kiitokset kaikille meidän 14 tilaajalle. Ja erikoiset kiitokset teistä kaikista vanhimmalle tilaajalle Super Mega CC:lle. Ja niin. Että erikoiskiitokset sinulle. Joo, siis tää on tämmönen paska intro. Piipulavaarilla oli täällä. Mulla oli tosiaan nää kuulokkeet tässä. Joo, katsotaanko tää traileri tästä kerran. Ja anteeksi, tästä tuli tämmönen peili 1-vuotias kakara. Tässä on facepalmi. We are really sorry. Ota kitara tässä. Kitara on aina sylissä paitsi videoiden teossa. Se on vähän vaan nolottavaa, kun pitää mennä sitten kouluunkin jossain vaiheessa. No. Nauttikaa viimeisistä vapauden päivistä. Tuossa YouTube 17.8. Tuo. Nyt elokuva. Joo. Klikataan tästä. Eipäs klikatakaan, kun mulla on helvetin hiiskun. Ja sitten yksi asia vielä, mistä mä haluaisin puhua. Esimerkiksi tää salainen mafia-peli, jos joku on kattonut tämän. Siis suoraan sanoen, että mitä voi vittu. Niin saadaan. Tätä saa melkein niinku ihan vapaasti dissata. Dislikeata siis. Tää niinku Tää feilas. Meillä on, täällä on selitetty kaikki tässä. Sori, toi uusi editointiohjelma vähän kusasi tän koko hommaa videon alussa, niin tekstejä vaan sanoa. Joo, siis niinku se meidän editointiohjelma. Niin se editointiohjelma on tämmönen Videopad Video Editor. Ja siinä voi käyttää kaikki green screenia ja tämmöstä. Jumalauta, kun tää on koneilla. Siinä voi käyttää green screenia ja kaikkea tämmöstä. Ensinnäkin se joskus tekee laadusta vähän semmoisen paskan, ellei sitä niinku tallenna silleen jännästi. Se laatu me osataan nyt niinku käsitellä, mutta sitten joskus jos siihen vähän niinku pistää overlay track vähän niinku kuvan vaikka tohon screenillä, vaikka esimerkiksi johonkin tohon noin, niin sit se kuva saattaa tulla jossain vähän etuajassa tai niinku myöhässä. Ja tekstitkin siinä kusee aika usein. Et sen takia jotkut meidän videot on vähän semmosia paskanpuoleisia.
Mutta joo, muistakaa käydä katsomassa tämä mun Saskan, mun tämä englanninkielinen kanava Einstein ja Joonaksen englanninkielinen kanava The Essential ja Joonaksen animaatiokanava Megakortti ja meidän yhteinen animaatiokanava Vlog Pivot. Sitten on vielä yksi tämmönen meidän Action, englanninkielinen Action-kanava Soda Shoes. Että käykääpä katsomassa ne kaikki. Ui helvetti, tää video on kestänyt 10 minuuttia. Kuinkakohan moni teistä on jaksanut katsoa tää loppuun asti? No, tehdään tästä 11 minuuttia ihan vaan ärsyttääksä teitä.